Aha. Näyttää siltä, että sä oot saanut 50 sakkoa tänään. Se ei oo totta. Mitä todisteita sulla on? No mun kaveri taas kattoo tätä ohjelmaa, niin se silloin todisti, että mä päästin siihen rattiin. Se meni urpi poliiseille siellä liikenteessä. Mutta sit sä oot myös ryöstänyt tikkarin koulusta. No, mä varasin sen yhdet oppilaat, kun mä halusin leikkiä gangsteria. Ei sais kyllä leikkiä gangsteria niin, että niinku ryöstää juttuja. Ja sit sä oot myös vieraskellut tunnilla, kun opettaja kuuli sen. No, se oli nyt ihan semmonen vahinko, kun mä ajoin vähän yliopistossa luokalle vieraskelun takia. Mulla oli hieman vatsavaivoja tässä. Mutta sitten sä myös leikkasit toisen narun rikki koulussa. Se leikkasi toisen oppilaan narun, kun se oli tehnyt tosi hienon patsain naruista, niin se menit sinne saksille ja leikkasit sen rikki. No kuules. Onpa hieno kello. Niin, se kuule oli semmonen ihan läpällä, kun mulla on kaverina, ykkösluokkalainen. Ja se oli kovempi kuin minä, kun se hakkas mut silloinkin, kun mä olin 8-luokalla yliopistossa. Niin se sanoi, että et uskalla leikata noita tosta. No mä menin sitten leikkaamaan ja mä potkasti ihan nurin se sitten. Sitä niinku pitäisi syyttää sitten. Niin. Loppujen lopuksi, joo. Ja sit sä oot tehnyt sen ison jutun, että sä oot niinku ryöstänyt pankin. No